todistuksia sille, että nuo nuoremmat on vähän laiskemmin niitä rokotuksia ottanut? Hyvin paljon viestinnässä on keskitytty siihen rokotteen turvallisuuteen, mikä on hyvä asia, koska se on oikeasti se, niin kuin sen viesti tärkein tekijä. Ja sitten myös siihen omaan hyötyyn, että mitä hyvää siitä seuraa, kun ottaa itselleen sen rokotteen ja mitä vapauksia se antaa meille ja antaa yhteiskunnalle. Sitten semmoinen asia, johon voisi keskittyä vielä enemmän ehkä, on just se, että jos minä olen